Siellä oli teidän sveitsikko vai? Juu. Mä otan pätkä tästä. Tuolta. Kunnioitetut sotalesket, sotaorvot, kaatuneiden omaiset, sotaveteraanit, hyvät kuulijat. Olemme sankarihaudalla, sankariristin juurella. Tälle sankarihauta-alueelle on haudattu 445 ja siunatti kentällä jääneitä 91 sankarivainajaa. Oma isäni on haudattu synnyinkuntansa Pomarkun sankarihautaan. Tänä vuonna on kulunut 80 vuotta siitä, kun isämme lähtivät puolustamaan Suomen itsenäisyyttä. Vuosi 1939 merkitsi myös alkavaa syvää surua moneen kotiin. Sodan aikana kirkkoherran tuoma suruviesti kosketti kymmeniä tuhansia isiä ja äitejä sekä leskiä. Leskeksi jääminen kosketti vahvimmin nuoria leskeksi jääneitä. Myös lapset reagoivat isän menetykseen tunteella. Nuorimmat lapset eivät tajunneet, mitä isän menetys heille merkitsi. Perheen tulevaisuuden odotukset romahtivat ja tulevaisuus oli epävarma. Orvoksi syntyi myös erittäin huomattava määrä lapsia, jotka eivät koskaan nähneet isäänsä. Sodassa katosi paljon sotilaita, joiden perheet odottivat monia vuosia tietoa näiden kadonneiden kohtalosta. Menetyksen kokeneet perheet ja varsinkin lapset menettivät sen turvan ja ohjauksen, jota isät olisivat heille antaneet. Sodan jälkeinen aika, ainakin ensimmäisinä vuosina, menetyksen kokeneille perheille oli vaikea. Moni leski joutui luopumaan lapsestaan taloudellisista syistä, sillä yhteiskunnan apu sankarivainajien perheille oli riittämätön. Siksi monet sota-arvot joutuivat nuoresta iästä huolimatta hakeutumaan ansiotyöhön, jotta perheen toimeentuloon saatiin helpotusta. Sotaorvot olivat myös huomattava voimavara maamme uudelleen rakentamisessa, ja he olivat myös mukana sotakorvaustalkoissa. Orvot joutuivat jo hyvin nuorena miettimään taloudellista tulevaisuuttaan. Koulutus olisi auttanut, mutta koulutustuki, jota oli tarjolla, ei kohdannut tarvitsijoita, eikä perheillä ollut varaa maksaa koulutusta. Orvot sijoittuivat hyvin yhteiskuntaan ja perustivat perheitä sekä menestyivät itsenäisessä maassa, jolle isät ovat antaneet suurimman uhrauksen henkensä. Sotaorpo Arvo Lahtinen kirjoittaa runossaan Kukat ja kynttilät. Tuli kevät, tuli lumi suli, musta maa taas esiin tuli, laattakivet kirkkomaalla kertoo. Keitä lepää kummun alla, nimet niissä sotilaita, jotka turvas Suomen maan.
Isän ikävä jäi ja jatkuu vielä 80 vuoden jälkeen.